Kiihkeä pudotuspeli kevät starttaa täällä Iskuareenassa perjantaina, kun Pelikans ja Kalpa polkaisevat käyntiin keskinäisen kilvoittelunsa paikasta liigan mitalipeleihin. Ennen puolivälirasarjan alkua ääneen päästetään Pelikansin päävalmentaja Tommi Niemelä sekä kapteeni Miika Roinen. Hölö ja Roisto vastaavat seuraavaksi Pelikans-kannattajien sosiaalisessa mediassa esittämiin kysymyksiin. Mikä on kuluvan kauden mieleenpainuvin hetki toistaiseksi? No kyllä se varmaan se meidän kalpapeli, eli viimeisen runkosarjan kalpapeli, niin lopetus oli, että siinä tuli kuitenkin sellainen hieno tunne hallin kanssa. Joo, varmasti toi viimeinen kalpapeli ja sitten myös ensimmäinen kalpapeli, että kotiavaus silloin oli myös hieno meininki, niin sanotaan ne kaksi. Jos saisit valita itsellesi oman maalilaulun, mikä se olisi ja miksi? J. Karjalainen mies, jolla ei koskaan tapahdu mitään. Se varmaan kertoo kaikki. Miten autatte Kuopion satamassa asuvaa Pelikans-fania selviytymään Kuopion jäähallin keltamustassa meressä? Voittamalla. Jos et olisi jääkiekkoilija, mikä olisi ammattisi? Palomies. Kuka esiintyy mestaruusjuhlissa Lahden torilla tänä keväänä? Cheek featuring Kid Jämse. Joo, Kid Jämse ja sitten sen Aisa-pari. Von Valle. Millaisia rutiineja teillä on ennen peliä? Ulkoilu, käyn juoksee ja haukkaa vähän raitista ilmaa, niin sen tulee tehtyä aina. Iltapäivällä liikunta, joko salilla tai paneelia ja siihen nopea sauna ja sen jälkeen hyvää kahvia. Kuka vastaa Pelikanssin ylivoimapelin suunnittelusta? Miten ylivoimaa on tarkoitus pelata? No, ylivoimaa on tarkoitus pelata tehokkaasti ja suunnittelu on yhteistoimintaa. Että siinä on mukana pelaajat, ketkä sitä pelaa ja sitten valmennusryhmä kokonaisuudessaan. Millainen kapteeni Roisto on kopissa silloin, kun ei ole niin kivan palautteen paikka? Varmaan vähän vähemmän hymyileväinen, mutta senkin palautteen yleensä yritän kyllä antaa sille, että siinä on jotain järkeä eikä pelkästään mohota. Erittäin vastuuntuntoinen ja ainakin omalla tekemisellä näyttää sen riman, mikä se pitäisi olla kaikille. Kaikki on pelissä. Mitä nestettä hymyilevä hölö nauttii nimikkojuomapullostaan vaihtopenkillä? Ihan oikein raikasta suomalaista vettä. Paljonko nousee penkistä? Entä paljonko juoksette Cooperissa? No, penkistä nousee aina 100 tilanteessa ja Cooperi varmaan semmonen 3300. Penkistä nousee kans aina se 100 kyllä, mutta Cooperissa niin mä juoksen 12 minuuttia. Millainen suunnitelma valmennuksella on maalivahtien peluuttamiseen kalpasarjassa? Meillä on erittäin hyvä suunnitelma siihen peluuttamiseen ja meillä on loistava veskarikaksikko, varmasti tämän sarjan paras tandemi ja uskon, että kumpaakin tullaan tarvii vielä tämän kevään aikana monta kertaa. Mikä on toistaiseksi hienoin saavuttamasi asia? 2 tytärtä. Tähän mennessä oikein iloinen elämä, joka toivottavasti tulee olemaan vielä iloisempi tulevaisuudessa. Kenet ottaisitte nykyisestä Pelikans-miehistöstä mukaanne autiolle saarelle ja miksi? Mä ottaisin huoltaja Samuli Korjuksen. Ei tulisi varmastikaan niin kuin ennenkään pitkäksi aikaa ja siinä on mies, jolla on sydän paikalla. Mä ottaisin varmaan Patrik Partosakin, niin myös aika ei kävisi pitkäksi ja on niin luova kaveri, että varmasti keksisi jotain, mitä me pystyttäisiin sieltä ehkä yrittää päästä pois. Minkälainen puolivälierä-sarja on tulossa Kalpaa vastaan? Erittäin tasainen, kova intensiteetti. 2 samantyyppistä joukkuetta. Mä uskon, että me tullaan olemaan se askel edellä kaveria sen takia, että me ollaan vähän monipuolisempi joukkue. Sekä pelillisesti että ennen kaikkea niin vahvoja henkisesti. Aika hyvin tyhjentää hölö pöydän, mutta sitten myös varmaan voisin penkkiurheilijan näkökantilta miettiä, että varmaan aika viihdyttävää, että molemmat joukkueet kumminkin on tosi hyökkäysvoimaisia ja siellä on molempien vahvuudet, niin uskon, että on myös todella viihdyttävää. Siinä olivatkin kaikki kysymykset tältä erää. Onko teillä Hölö ja Roisto itsellänne jotain kysyttävää tai kerrottavaa katsojille?
kaikki te päijäthämäläiset ja muuallakin asuvat meidän yhteisön jäsenet. Tervetuloa kaikki Iskuareenalle tukemaan meitä ja elämään yhdessä näitä mahtavia kevään hetkiä. Nähdään kaikki perjantaina Iskuareenalla. Tehdään tästä yhdessä turkoosi kevät.